Tästä sarjasta tehdään maakevärästä uima-allas. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä valaa tähän uutta betoniseinää. Ja vanha on purettu, vähän laajennetaan tossa. Tuosta olisi tarkoitus ottaa vähän kallioaika pois, niin lähdetään pikkaamaan. Voin tässä kohtaa sanoa, että tämä seinien valaminen päättyi sairaalle reissuun ja ei mennyt ihan putkeen. Vähän turha väsynen tuli tehtyä tätä hommaa. Aloitettiin homma tuon soran tiivistämisellä. Eli mä vuokrasin tämmöistä tärylätkää. Vähän meni Tesla-miehelle aikaa etsiä, että mitä toi bensaveihe lähtee käyntiin, mutta kyllä se sitten loput lähti käyntiin. Eli toi on siis tärylätkä, millä tiivistää toi sora tohon tiiviiksi paketiksi, jonka päälle valetaan laatta myöhemmin. Sitten alettiin tehdä muotteja seinille. Tässä kohtaa hommat alkaa mennä perseelle. Mä en ole siis mitään betonista oikein valonnut koskaan, niin se tulee kyllä näkymään tässä vielä. Tää roodottaminenkin oli semmoista näpertämistä, että ei niinku mitään rajaa. Nyt voitte siellä kommenttikentissä ihan rauhassa haukkua mua. Mä oon saanut kaiken paskaa. Rautaa laitoin lopulta aika paljon sit seiniin, mut en tiedä auttaako se yhtään mitään, vaikka se pitää olla laadukkaammin. Se nähdään lopussa, kun laitetaan vedet tähän altaan, se et kestääkö se oikeasti yhtään mitään. Oli tommonen näppärä sidontatyökalu kuitenkin käytössä, että se nopeutti kuitenkin vähän hommaa ja näytti enemmän ammattilaiselta, vaikka ei yhtään mitään tiedä mitä teki. Ankkuroin myös raudoitusta tuohon kallioon kiinni. Mä en tiedä, ruostuuko noin pois tuolta vai auttaako ne oikeasti jotain, mutta se selvii ehkä ajan myötä. Ja ammatikseen mä oon tyhjän toimittaja, joka pyörittelee Exceleitä. Tää ei ole niinku mun suurinta vahvuutta. Mutta tommonen siitä tulisi. Saatiin sitten toinenkin seinä paikalle ja sitten mä lähdin tiivistelemään nyt sama kohti uretaanilla, että se ei vuotaisi niin paljon. Näette sitten myöhemmin auttaako se oikeasti yhtään mitään. Seuraavaksi jaksossa valitaan sitten toi täyteen. Näette kestääkö muotit ja miksi meikäläinen joutuu sairaalaan. Ota tili seurataan, niin näet miten käy.